Tervehdys. Ja tervetuloa videolle jakamaan elämän ihmettelytuokio meikäläisen kanssa. Joo, tulin tänne raikastavaan puron solinaan. Ja tuhoutumistuomion saanut vanha kiikkutuolikin pääsee vielä jatkamaan viimeisiä hetkiä täällä ulkoilmassa. On makia. Mutta jotenkin tuli semmonen inspiraatio, päivän aihe. Ajattelin puhua vähän sukupuolesta. Mikä mun käsitys aiheesta on. Miten mä asian näen ja miten se on mulle näytetty. Niinku, ehkä tuolta sielun kehityksen tasoltakin pikkasen. Tai oikeastaan vähän enemmänkin. Tää on nimittäin aihe, joka tässä ajassa tuntuu aiheuttavaa aika paljon eri puraa ja hämmennystä ja ihmetystä ja kaikilla on oma käsityksensä asiasta ja onko niitä sukupuolia nyt 2 vai 2 miljoonaa ja niinku, mikä tää kaikki niinku on tässä näin. Ja sitten kun on vielä omat haasteet siinäkin, että itse tutkin tässä ajassa paljon sitä, että mitä tää miehuus oikein on. Ja tiedän, että siellä on paljon naisia, jotka ihmettelee, että mitä tää naisena oleminen on. Ja niinku tuntuu, että tää on yksi hassu soloma, tää koko kuvio, niin heitetäänpä lusikkasoppaa ja miten mä sanoisin, mä haluan jakaa mun oivalluksia, koska ne on tuonut mulle itselle selkeyttä. Mä en väitä, että mä oon oikeassa, mutta mulla on semmonen tunne, että näillä ideoilla voi olla resonanssipintaa. Ja no meikäläinen on tullut tänne puhua omaa totuutta. Oli se sit kuin hullu tahansa, niin mä pyydän, että tässäkin niin. Seuraa sitä omaa totuutta, omaa sydäntä. Ja muistetaan, että ollaan ihmisiä toisille, me kunnioitetaan toisia. Että jos tulee kommunikaatiota ja muuta, niin pidetään se kunnioitus, niin sit me pystytään kehittyä ja kasvaa. Ja mä sain siis impulsilla tehdä tää videon, koska jaan tossa tuonne Instagramin storyin yhden semmosen jonkun tekemän pätkän vaan, jossa sivuttiin tutkimusta, suomalaista tutkimusta, mikä oli tehty näistä sukupuolenkorjausleikkauksen saaneista nuorista. Että miten nämä näkyi mielenterveystilastoissa niin kuin koholla. Et mikäli mä ymmärsin sen tutkimuksen oikein, mä sen luin sen tiivistelmän läpi ja silmäilin läpi, että tällaiset ihmiset, joilla on tehty nuorena tämmönen sukupuolenkorjausleikkaus, niin niiden mielenterveysongelmat olisi niinku koholla verrattuna muihin, joille tämmöisiä leikkauksia ei ole tehty. Ja tää resonoi sen mun niinku ymmärryksestä sielun kehityksessä sen verran, että mä niinku jaoin sen vaan eteenpäin ja tunsin, että se aiheutti aikamoista turbulenssia. Et aika hyvin tuolla somessa mä oon sen verran herkkä ja auki, että mä niinku pystyn aika paljon päättelemään siitä, että mitä ihmiset ajattelee, minkälaisia ajatuksia mun suuntaan tulee. Ja huomasin, että oho, nyt sohasti ampiaispesää. Ja joo, siksi mä halusin ruveta vähän höpöttämään niin kuin omaa käsitystä tästä. Ja mun näkemys asiasta niin kuin yksinkertaistettuna on se, että tällä fyysisellä tasolla meillä on hyvin selkeästi miehen kehoja ja naisen kehoja. Ja
on olemassa ilmeisesti myös hermafrodiitti-ihmisiä, joilla on niinku molemmat sukupuolielimet, mutta ne on ihan äärimmäisen pieni prosentti. Eli pääsääntöisesti näen, että on olemassa miehiä ja naisia. Mutta sitten kun mennään tuonne henkisemmälle tasolle, meidän sisäisyyteen, niin sitten se asia ei enää ehkä olekaan ihan niin yksiselitteinen. Ja jos mä katson sitä sieltä niin kuin sielun kehityksen tasolta, sukupuoli on tosi olennainen osa tätä meidän dualismin koulua, missä me täällä ollaan. Ne on niinku ääripolariteetit. Niinku positiivinen ja negatiivinen. Tai musta ja valkoinen. Toinen ei ole parempi kuin toinen. Molempia tarvitaan. Ja oikeastaan sielu kehittyy ehkä parhaiten, kun se hakeutuu kohti harmoniaa. Ja jos me mietitään niinku reinkarnaatioiden sykliä tai tätä luuppia, sielun kehitystä, joka syntyy tänne uudelleen ja uudelleen ihmiskehossa, erilaisiin ihmiskehoihin, niin sehän toimii suurin piirtein siten, niin kuin mun ymmärryksessä, että ja haluan korostaa, että mä puhun niin kuin omasta kokemuksesta, se miten mä oon nähnyt sen. Tällä kanavalla on tuolla yksi luento, jossa mä kerron niistä asioista, miksi mulla on tämmönen niin kuin ymmärrys. Mistä se on niin kuin tullut. Se ei ole tietenkään parempi tai huonompi kuin kenenkään muunkaan. Mutta mä kerron siitä, mitä mä oon kokenut ja mitä se on mulle näytetty. Miten mä sen näen. Niin jos joku on vaikka tosi alistetussa asemassa, sanotaan, että joku hallitsija alistaa paljon alamaisia. Ja sitten se alamainen on tosi alistetussa asemassa ja se valittaa hirveästi siitä koko elämänsä ajan ja kärsii. Kehittää hirveätä tunne-energiaa, että kun tuo kusipää tuolla tekee tämmöstä ja mulla on siksi näin vaikeeta. Niin sittenhän elämä antaa mahdollisuuden niin kuin korjata se tilanne. Puhutaan karmasta. Eli ehkä seuraavassa elämässä tai jossain elämässä tämä alistettu onkin sitten se hallitsija. Ja niin kuin mieli resetoi ja unohdetaan se kokonaisuus. Ainoastaan tunteen tasolla voidaan kokea sitä sielun kehitystä. Ja sitten se laitetaankin se, joka on ennen ollut alistettuna, niin sinne kuninkaan tai jonkun hallitsija-asemaan, jolla sitten on taas mahdollista alistaa toista. Ja tällä tavalla meidän sielu kulkee täällä ja kehittyy ja kasvaa ja oppii ehkä rakkaudellisia oppiläksyjä ja me kuljetaan kohti sitä harmoniaa, kohti ykseyttä. Joo. Ja mun mielestä tämä sama asia tapahtuu myös niin kuin miehen ja naisen kohdalla. Elikkä jos me ollaan vaikka, sanotaan, että tässä ajassa taistellaan hirveästi naisten voimaantumisen puolesta, mitä nyt on aiheestakin paljon tapahtuu. Ja näin. Niin voi olla hyvin, että se impulssi siihen tulee lopulta sieltä, että on ehkä elänyt miehenä joskus elämiä, jossa on pitänyt sen naisen asemassa, että se ei ole voinut voimaantua. Ja tää on mun mielestä semmonen hyvä ja mehukas paikka tarkastella omia triggereitä. Että miksi mä triggeröidyn joistain asioista tosi paljon. Miksi mä oikein niinku kuohdan ja haluan oikeutta jollekin asialle tai muuten. Mistä se tunnereaktio tulee?
Ja sitä kautta voi päästä aika mielenkiintoisiin paikkoihin, mun kokemuksessa. Itse oon saanut esimerkiksi ihmeellisiä muistijälkiä elämistä sekä miehenä että naisena. Ja en ole kyllä aina ollut kovin mukava kaveri. On tullut tehtyä vähän kaikenlaista. On myös ollut joskus mukavakin kaveri, mutta monesti kun näitä puretaan näitä karmisia taakkoja, niin niitä epämukavia asioita tulee sieltä näkyviin, koska ne halutaan painaa alas. Ja sitten me kultivoidaan sillä tavalla meidän sydäntä, kun me viedäänkin rakkautta niihin haastaviin paikkoihin ja tunnetaan ne tunteet, mitkä on ehkä joskus jäänyt tuntematta ja näin poispäin. Tämähän nyt on kaikille tuttua. Mutta tässä ajassa, miksi tää on tämmöistä sekamelskaa ja miksi meidän koko sukupuoli-identiteetti on jonkinlaisessa kriisissä vähän joka suunnasta ja sitten vielä on tosi vahvana liputetaan näitten, miten mä nyt sanoisin, sateenkaari-ihmisten puolesta. Homojen, jotka kiinnostuu samasta sukupuolesta seksuaalisesti. Ja mitä ikinä siellä onkaan, koko kirjo. Niin miksi tää on tää aika, miksi tää puskee näin lujaa pintaa? Mun ymmärryksessä eletään semmoista tosi voimakasta sielun kehityksen kulminaatiopistettä tässä elämässä. Just tässä ajassa. Ja sen takia tänne on syntynyt paljon sieluja, niin kuin miehen kehoon vaikka, joilla on sitten tosi paljon feminiinejä ominaisuuksia. Ja samaten naisen keho, jolla on paljon maskuliineja ominaisuuksia. Ja tää on sen takia, että me saataisiin balanssoitua tätä asiaa mahdollisimman voimakkaasti. Ja sen takia tää koko systeemi on aika hukassa. Ja myös ollaan aika hämmennyksissä sen kanssa, että miten on niin paljon just kokemusta siitä, että on syntynyt väärään sukupuoleen. Niin kuin me tiedetään, niin vitsi ärsyttää tää oma julistava tyyli puhuu. Mikä mä oon näistä puhumaan? No, mä annan nyt tulla mitä tulee. Tää elämä ei ole aina ihan yksinkertaista. Onko siellä joku, joka on elänyt helppo elämä? Jos on, niin please kommentoi tonne, että hei, meikä elämä on ollut aina tosi helppoa. Ei ole tarvinnut oikeastaan mitään haasteita kohdata. Kaikki tämmönen kasvaminen ja kaikki, niin se on mennyt tosi keveesti ja helposti. Koska mun kokemuksessa ei oo. Ainakaan täällä allekirjoittanut, niin voisi sanoa, että on saanut elämästä osansa. Ja se on muokannut mut tämmöiseksi. Ja on sitä kaikesta kiitollinen. Mutta mä oon esimerkiksi ollut aina, musta on ollut paljon feminiinejä ominaisuuksia. Mä oon aina nauttinut kauneudesta. Varsinkin tommosesta estetiikasta. On ollut aina tosi herkkä ja näin. Ja se on välillä ollut hyvin mielenkiintoista kasvaa tämmöiseen miehen kehoon. On kyllä oppinut sen, että on ihan heteromies ja varsinkin nykyään niin tuntuu hyvältä olla mies. Kaikessa herkkyydessä ja kauneuden kaipuussa. Niin. Mutta se on antanut omat haasteensa.
kun en ole koskaan mennyt siihen miehen malliin aivan, että mitä niin kuin tarjotaan. Sen, mitä tämä haavoittunut maskuliini on luonut tämän nykyisen maailman. Ja nyt päästään siihen, kyllä mä oon jaaritellut pitkään, päästään pihviin, että tämän takia se, mitä mä luin siitä tutkimuksesta, että jos on tehty nuorena tämmönen sukupuolen korjausleikkaus, niin se ei olekaan välttämättä auttanut siihen henkiseen kipuun ja tuskaan, siihen hankaluuteen, ahdistukseen, mitä ikinä siellä onkaan. Koska mun ymmärryksessä tää elämä ei tee virheitä. Me jokainen synnytään täysin oikeaan paikkaan, oikeaan kehoon, oikeiden vanhempien luo, oikeaan ystäväpiiriin. Ja ne paikat haastaa meitä. Joskus aika paljonkin. Joskus oikein tosi paljon. Oikeastaan ne haastaa meitä ihan liikaa, että me voidaan kasvaa. Että me opitaan meidän rajoja, että me opitaan se meidän niin kuin, todellinen itse. Ja uskalletaan tuoda sitä tähän maailmaan esiin. Ehkä myös opitaan siinä samalla, että tämä kaikki on olemassa perspektiivi, että tämä kaikki on hyvin yhdentekevä. Ja samalla aivan äärettömän tärkeää. Se on taso, josta on hankala puhua, mutta se ilmenee ainakin mun omassa elämässä semmosena hämmentävänä tyytyväisyyden ja onnellisuuden tunteena, jolla ei ole mitään syytä. Elämä kannattaa ottaa tosissaan, mutta sitä ei tarvitse ottaa kovin vakavasti. Mun mielestä me ollaan opettelemassa jotain tämmöistä. Ehkä. Ja myös se, tai mikä olisikaan parempi tapa opettaa tästä kosmisesta vitsistä ja suhtautumisesta elämään, kun laittaa sun sielu sellaiseen kehoon, joka haastaa, joka pakottaa laajentamaan sitä käsitystä, mitä se miehuus tai naiseus on tai mitä vaikka seksuaalisuus on, mikä on ok. Eli mun käsitys on myös se, että niinku, kaikki kokemukset on yhtä arvokkaita. Ja niin kun, se luoja, minkä mä tunnen sisälläni ja kaikkialla, niin se rakastaa kyllä ihan kaikkia, ihan samalla tavalla. Ei ole tulossa tuomio. Et jos homoostuttaa, niin kannattaa homoostella ja niin edelleen. Että antaa niinku kaikkien kukkien kukkia ja niinku rakkauden virrata. Mutta sitten on olemassa myös tämmönen fyysinen todellisuus. Tää kolmiulotteisuus, ihmisyyden todellisuus. Jossa meillä on tiettyjä, voisiko sanoa, että rajoja, sääntöjä, jotka auttaa meitä kasvamaan ja oppimaan. Ja mun mielestä henkiselle ihmettelijälle ja kulkijalle niin tämän todellisuuden totuudenmukainen haastaminen ja tutkiminen on aivan ehdottoman tärkeää. Esimerkiksi, niin kuin, jos yksinkertaistetaan tätä, niin oi vitsikkä tuli, Sintti sirkuttaa siihen. Haluais videolla. 6 tiainen, tulipa lähelle. Ai vitsi.
No ja uteliaita olentoja. Kato, se tuli varmaan videolle, en tiedä näettekö, mutta se on tuossa ihan... Ai että, on tää mahtavaa. Tän takia mä tykkään olla luonnossa, kun herkkä sielu lepää. Saa levätä. Ei oo häiriötekijöitä muuta kuin tommosia lintuja, jotka tulee firkuttaa rakkautta, joka vaan aukaisee sydäntä. Tää on aivan mahtavaa. Mut joo, todellisuuden tutkimisesta, fyysisen todellisuuden tutkimisesta, niin esimerkiksi jos tutkitaan jotain elementtejä, vaikka toi puro, joka virtaa, me huomataan, että vesi ei virtaa ylöspäin. Mutta sitten jos me tuijotetaan tätä virtaa vähän aikaa, me huomataan, että itse asiassa vesi virtaa myös ylöspäin. Jopa kovemmissa virtapaikoissa, niin siellä saattaa olla kohtia, jossa syntyy pyörteitä ja siellä tapahtuu virtauksia myös toiseen suuntaan. Ja tää vie meitä koko ajan kohti syvempää totuutta. Ja kun me lähdetään tuomaan näitä meidän henkisten oivallusten konsepteja tänne fyysisyyteen, niin me voidaan tutkia, että hei, pitääkö tää paikkansa vai ei. Ja mun ymmärrys on, että täällä fyysisyydessä on olemassa absoluuttinen totuus, jumalallinen rakenne, jota me itse asiassa etsitään. Tai ainakin rakenteita, jotka on paljon enemmän totta kuin toiset rakenteet. Koska jos useampi ihminen voi tuijottaa tätä virtaa ja todeta, että ensiksi näyttää, että kaikki vesi aina virtaa alaspäin, mutta sitten kun vähän tuijotellaan ja ollaan, että hei kato, tuolla noin. Niin sitten se ei virtaakaan alaspäin ja muutkin voi huomata sen. Me voidaan ehkä testata sitä ja luoda jonkinlainen tieteellinen koe ja todistaa, että hei, näinhän tää näyttää olevan ja joku muukin voi toistaa se. Me ollaan lähempänä totuutta. Ja yksi semmonen yksinkertainen totuus, joka on meidän kaikkien silmillä, on se, että me tarvitaan 2 eri sukupuolta, että tämä elämä voi jatkuu, että tämä voi lisääntyä. Ja sen takia voidaan ajatella, että niinku elämän perspektiivistä se on jollain lailla ehkä lähempänä harmoniaa. Ja taas kaikki kokemukset yhtä tärkeitä ja niinku tarpeellisia. Ja jos johonkin on impulssi tehdä jotain, niin kannattaa tehdä niin ja saa tehdä niin. Mut silti me ei voi, ja jos me ollaan rehellisiä, niin näin tää totuus ilmenee täällä meidän ihmisyyden tasolla. Ja kuka tahansa voi todentaa tän. Ja se sitten tietenkin kertoo jokaiselle omia juttuja. Joo. Mutta tosiaan, tää on niinku se syy, mitä mä tässä spekuutan, miksi mun mielestä meidän ei kannattais niinku nuorille kehittyville ihmisille kovin hepposin perustein tehdä mitään pysyviä muutoksia. Koska se tietoisuus kehittyy ja kasvaa ja haluaa kokeilla, niin jos siinä kohtaa lukitaan joku juttu, jonka oikeastaan olisi sielun kehityksessä tarkoitus olla vain kokeilu, niin se saattaa haastaa sitä myöhempää kehitystä. Toki kaikella on tarkoituksessa ja sekin kokemus voi olla tarpeellinen, mistä mä tiedän. Mutta tää onkin sitä, mitä mä ajattelen, miten mä näen. Mun intentio on vähentää inhimillistä kärsimystä. Ihan kaikilta. Niin sen takia mä kerron tätä mun omaa totuutta. Ja kun tuli tämmönen tieteellinen juttukin tuolta vastaan, joka on niin kuin
samansuuntainen ja vielä suomalainen. Ja siinä oli tosi isot ne, olikohan 16 000 nuorta vai mitähän siinä oli, niin jotenkin tuntui tärkeältä puhua tästä asiasta ääneen. Ja mä en tiedä, jotenkin tuntuu, että meidän miehuus ja naiseus on tällä hetkellä aika rajussa paikassa. Että ollaan paljon niin kuin osoiteltu sormella toisia ja edelleen on tosi paljon semmoista tosi tiukkaa puhetta ja naiset syyttelee miehiä helposti, että missä ne hyvät miehet on ja miehet ei sano yhtään mitään. On masentuneita jossain. Tai sitten tosi tyytyväisiä jossain keskellä mettää. Ja tää on mielenkiintoinen tää tilanne. Paljon on myös tullut mun tietoisuuteen semmoista niinku halua ymmärtää asioita. Nähdä laajempia kokonaisuuksia. Ja en mä tiedä, mun mielestä mulle itselle niinku vaan se yksi tärkeimpiä ohjenuoria kaikessa elämässä on se, että kun mulla tulee impulssi osoitella sormella, niin monta sormea taas jälleen kerran osoitti itse. Et kun käsittelee nämä 3 sormea tuolta ensin ja miettii, niin jos sen jälkeen vielä tarvitsee sanoa, niin sit kannattaa sanoa. Mut sekin ehkä kannattaa tehdä silleen kunnioittavaa sävyä. Tässä ajassa näyttää tosi ilmeiseltä se, että naiset on kollektiivisesti ollut alisteisessa asemassa miehiin nähden hyvin pitkä. Kymmeniä sukupolvia. Ja siellä on valtavan paljon kärsimystä, haavaa, no just sitä karmista taakkaa olemassa. Ja yksi semmonen tärkeä oivallus mulle itselle, mikä on tullut, kun on kulkenut tätä matkaa ja tuntenut niitä syviä tunteita tuolta ja niin kuin nähnyt asioita. No sekä kollektiivisemmalla tasolla tuntenut, pyrkinyt viemään rakkautta haastaviin paikkoihin. Niin on se, että pystytkö sä satuttaan ketään satuttamatta itseäsi. Ja tätä kautta voi ehkä pikkasen saada käsitystä kuka tahansa siitä häpeätaakasta, mitä me miehet taas kollektiivina kannetaan siitä kaikesta, mitä on niin kuin tapahtunut. Ja tälle niin kuin naisten voimaantumiselle on niin kuin ihan valtava tarve ja se on tosi kaunista. Mutta on myös selvää, että rapatessa roiskuu ja niin kuin se rytinä voi mennä myös yli. Että ikään kuin siksi mitä on joskus tapahtunut, niin koko miehisyys on niin kuin toksista ja perseestä, niin mä en tiedä kestääkö sekään niin kuin syvempää tarkastelua.
Mutta meillä ei oikein kellään ole kuvaa siitä, että mitä se terveenä miehenä täällä oleminen oikeastaan on. Mutta sen mä tiedän, että jos me halutaan harmonisoida näitä asioita, niin sen, jota on satutettu, pystyy antamaan anteeksi sille, joka on satuttanut. Ja sen takia mä uskon, että me miehet ihan kollektiivina tarvitaan ihan oikeasti ymmärrystä siihen, mitä me käydään läpi. Ja mä myös näen sen, että monilla naisilla ei ole esimerkiksi hajuakaan siitä, mitä se miehen seksuaalisuus vaikka todellisuudessa on. Se on hyvin, hyvin erilaista kuin mitä naisen seksuaalisuus on. Ja siellä me ollaan ehkä sellainen tosi ytimessä siinä, että se on ehkä kaikista näkyvin ja selkein tutkimuslaboratorio näille voimille, koska se on niin valtavan voimakasta ja se on se kohta, mistä me voidaan synnyttää uutta elämää, missä me voidaan yhtyä yhdeksi ja syleillä luojaa, josta sitten syntyy se uusi elämä. Ja mä luulen, että niin kuin molemmilla puolilla on aika tavalla niin kuin nöyryttävää ja opittavaa. Ja varmaan jokainen ihminen kaipaisi turvallista pelikenttää, missä voi oikeasti tutkia näitä puolia. Ilman, että tarvii pelätä, että sua syytetään jostain tai myöhemmin häpäistään tai jotain käytetään lyömäaseella sua vastaan tai että jollain käydään jotain kauppaa tai pakotetaan johonkin tai mitään tällaista. Ei, sen täytyy tapahtua täydessä vapaudessa. Mutta myös uteliaisuudessa. Ja yksi semmonen ehkä voimakkain oivallus, minkä mä oon saanut vuosia sitten. Tää saattaa triggeröidä jotakuta, mutta mä näen tämän asian näin. Et jos me ollaan uhrin roolissa, niin mehän ei voida silloin olla niin kuin voimassamme. Ja jos me ollaan niin kuin vapaita ihmissieluja, joilla kaikille on luotu vapaa tahto, niin silloin täytyy olla niin, että me ollaan jollain tasolla annettu lupa sille, että me ollaan esimerkiksi alisteisessa asemassa. Myös mä miehenä voin kertoa monta tarinaa. Koska se niin kuin sielun tasolla, mä puhun sielun tasosta, en ihmisyyden tasosta. Eli kun me ollaan tultu tänne, me laitetaan itsemme jollain lailla alisteiseen asemaan, että me osataan murtautua sieltä ja löytää se oma voima. Mutta jotta me voidaan löytää se todellinen oma voima, ainakin mun kohdalla se on mennyt niin, että mun on täytynyt ymmärtää se, että okei, mä oon itse antanut tälle asialle luvan. Ja mun ymmärryksessä nainen on portaali luojan luo. Siksi me miehet oikeasti kiinnostutaan naisista, koska se on lähimpänä luojaa täällä fyysisyydessä, mitä mikään voi olla. Ja yhtymällä siihen me saadaan siitä kokemus. Mutta aivan samalla tavalla kun miehen mieli on korruptoitunut, alkanut hyväksikäyttää sitä naista, pyrkinyt kontrolloimaan, niin
se naisen mieli on kans korruptoitunut. Ja se naisen mieli on mun nähdäkseni korruptoitunut sillä lailla, että sen sijaan, että nainen näkisi itsensä porttina Jumalan luo, ja se ihmisen ihailu tai miehen ihailu kohdistus Jumalaan, mikä naiset ottaa vastaan, niin ne onkin halunnut, että minua ihaillaan. Että mä haluan sen miehen ihailun itselleni. Enkä. Oli vissiin niin painavaa asia, että akku loppu, vaihdoin akkuun. Mutta se mihin mä jäin, niin oli se naisen mielen korruptio, kun tietoisuuden taso on tipahtanut. Ja se ajatus siitä, että mies himoitsisi sitä itse naista. Ja tietyllä lailla, että kuinka se nainen sitoo arvoaan siihen, kuinka se nainen niin kuin kaipaa sitä ihailua. Vaikka se puhdas mieli ymmärtää, että se mies itse asiassa tavoittelee Jumalansa sen naisen kautta ja se ihastuu siihen luojaan, eikä siihen niinku fyysiseen olentoon. Että se on niinku pyhällä tasolla se, mitä siinä tapahtuu. Ja mä uskon, että tää oivallus voisi olla monelle, mä voin tietenkin olla väärässäkin tässä, mutta näin se on näytetty. Se miten miehen mieli on korruptoitunut, niin se lienee aika ilmeistä, kun katsoo tätä maailmaa. Mutta kyllä kans himoitsee sitä fyysistä tasoa, eikä osaa nähdä Mut se, mä en oikein halua sitä. Ja siinähän me ollaankin sitten semmosessa solmussa. Eikä nähdä sitä, että tää on niin kuin yhtymistä pyhimpään, Jumalaan. Mutta mä näen, että monet naiset esimerkiksi kamppailee ton asian kanssa tosi paljon. Se on ihan ok silloin, kun joku mukava, ihana mies lähestyy ja katsoo sillä tavalla ja niin kuin antaa sellaista huomioon. Niin silloinhan se on tosi ihana juttu. Mut mitä sitten, kun semmonen inhottava mies, semmonen josta ei tykkää yhtään, joka oikein puistattaa, niin se kiinnostuukin susta. Miten sen kanssa diilaa? Mitä siinä voi tehdä? Aivan hirveä tilanne. Mä ymmärrän. Voin vaan kuvitella. Mä luulen, että tää ymmärrys saattaisi auttaa siinä hetkessä. Mutta aivan. Toikin vaan pyrkii luojansa luo. Se näkee sen pyhyyden myös. En tiedä, ehkä sitä kautta voisi löytyä joku rakentava toimintamalli. Koska se me tiedetään, että molemmat sukupuolet on traumatisoitunut siitä, miten naiset noissa tilanteissa toimii. Miehet ei enää edes uskalla puhua naisille sen takia. Varsinkaan lähestyy. Tai sanoo, että hei, sä oot muuta kivan näköinen. Ai vitsi. Omalla kohdalla mä en osaa tosta hirveästi puhua. Mun asiat on aina vaan tapahtunut jotenkin niin. Miten on tapahtunut? Mä en oo osannut ikinä pelata pelejä enkä ymmärtänyt edes sitä maailmaa. Ehkä siksi kokenut itteni tosi ulkopuoliseksi. Ja myös
on ehkä ottanut paljon semmosia haavoja sitten itteensä vaikka tästä teemasta, joita ei ole edes tapahtunut mulle, kuin ihan marginaalisesti. Mutta mä oon nähnyt millä tavalla jotain muita miehiä on kohdeltu, kun ne on toiminut jollain tavalla. Ja se on sitten estänyt mua itseä niin kuin toimimasta samalla tavalla, vaikka se olisi ehkä voinut olla toivottavaakin joskus. Mutta oppia ikää kaikki. Nyt on kyllä lintua liikenteessä. Se oli joku pikkunen haukka. Joo, en mä tiedä, en mä osaa tähän mitään muuta sanoa, enkä mä tiedä oliko tässä videossa edes mitään järkeä. Oli vaan semmonen tunne, että haluaa höpöttää tän auki. Myös ehkä vähän itelle, että mitä sanoja sieltä oikein tulee. Ja jotenkin semmonen toive, että niinku, ehkä osattais olla ihmisiä toisille. Ja silleen niinku kohdata kunnioittavasti. Tuntuu, että se on niinku kaikista tärkeintä, että ymmärretään, että me ollaan niinku tuntevia, herkkiä olentoja. Jos me ollaan tosi vihaisia tai syytteleviä tai tosi dominoivia jossain omissa mielipideissä tai siinä tilassa, miten me tullaan johonkin, niin se saattaa sitten estää sitä, että se todellinen herkkä osa meitä pääsis näkyviin, joka sitten kuitenkin tois meitä sinne yhteyteen, ymmärrykseen ja yhteen. Et jotenkin mun mielestä kaikenlaisille kukille on tilaa kukkia ja ketään ei pitäisi pakottaa mihinkään, mutta ketään ei myöskään pitäisi niinku työntää mihinkään suuntaan. Eikä pyrkiä niinku, että jos jollain haastava olo, niin oikein hätäisesti tarjoan sille sitä, tätä, tuota, noin, testaa tätä ja näin. Vaan enemmänkin niinku opettaa ihmisiä siihen, että hei, se sun vastaus on sun sisällä. Ja kukaan muu ei voi tietää sitä kuin sä itse. Ja mä näen, että sä oot haastavassa paikassa, mutta mä oon tässä. Mä en tuu itse sinne haastavaan paikkaan, mä en tuu niinku ryöpyttää niitä juttuja, mutta mä oon tässä. Tossa on käsi, josta voit ottaa kiinni, jos susta tuntuu siltä. Ei oo mikään pakko. Mä luulen, että sellainen tila on meille kaikille ihan kaikessa suhteessa tosi tärkeä, mutta varsinkin tässä niinkö sukupuoliin liittyvissä haasteissa ja niissä kysymyksissä. Ei oo ihan helppo peli. Ja sit varsinkin kun sitä alkaa olla sitä herkkyyttä ja tunnetta niinkö mukana enemmän. Kaikkia tasoja, niin se vaatii ihan valtavan määrän turvaa, että me pystytään navigoimaan niiden paikkojen läpi. Joo. Mut se saa olla myös hauskaa. Ja lienee parempi myös tehdä niitä virheitä kuin olla tekemättä, koska niistä me opitaan. Ne kasvattaa. Ja silleen me päästään sinne maaliin. Koska se on myös ehdottoman varmaa, että joka ikinen täällä tulee palaamaan sinne meidän sielun kotiin. Kyse on vaan siitä, että kuinka pitkään täällä myllyssä sitten kukin valitsee olla. Ja mä ite henkilökohtaisesti on tosi kyllästynyt jo tähän kärsimysmyllyyn, mitä täällä meille markkinoidaan ja niinku me ihmiset ollaan mun ymmärryksessä ihan mielettömän hyviä olentoja toisillemme, jos me annetaan siihen tilaa. Meillä on luontainen kyky
suojella ja arvostaa ja myös niin kuin tätä luontoa ja kaikkea. Kaikki tollaiset avohakkuut, mikä tossakin on vieressä, niin ne johtuu ainoastaan siitä, että ihmiset on niin ahtaalla taloudellisesti ja että niille kerrotaan vaan yhtä vaihtoehtoa. Ja sitä kun on tuutattu 70 vuotta, niin sit se on se ainut totuus. Mut me ollaan paljon enemmän kuin se. Ja vaihtoehtoja on ääretön ja loputon määrä. Ja tätä maailmaa on ihanaa tutkia. Miehinä ja naisina ja joka suunnasta. Ja ehkä tuohon patriarkka-asiaan mä haluan vielä sanoa sen, että mun ymmärryksessä tämä maailma on elänyt aikakauden, jossa myös matriarkka on hallinnut. Ehkä useampiakin. Ja se kans kaatui omaan mahdottomuuteensa. Et harmonia ei voi saavuttaa muuta kuin yhdessä, yhteen, yhdeksi, yhteydessä. Ja se on se tie siihen luojan valtakuntaan. Että me osataan ylistää meidän erilaisuutta, ymmärtää kaikki yhtä tärkeiksi, kaiken rakkauden arvoiseksi. Me ollaan kaikki tässä yhdessä. Joo. Iso kiitos, jos kuuntelit. En oo pitkään aikaa höpissyt kameralla. Tuntui jännittävältä, mutta siksihän tätä tehdään. Siunauksia sinne ja jatketaan ihmettelyä. Sanoinko mä, että muista, että sä oot kaiken rakkauden arvoinen. Just semmosena, kun sä oot. Kiitos.